pelaa eteenpäin, mutta kiekko vain Forslundille. Forslund eteenpäin ja näin tullaan hokkialuetta kohti. Nyt on katko Jeskanen ja kiekko. Sitten Hokila 2-1 paikka. Selän teet läpi. Eetu Selän tarjoaa viereen. Leevi Selän. Kiekko Risikon patjan. Loistavaa torjunta Henri Risikolta. Loistavaa torjunta. Venyttää siellä patjan ihan hirvittävän pitkälle. Torjuu tuolta alakulmasta tuon yrityksen, mutta kiekko. Hyvin tulee vieraat. Henri Tius kiekon kanssa hyökkäs alueelle. Pelaa siihen keskelle. Tenovuoren kautta kiekko päättyy näin. Henri Tius kalaa Enniskalle ja kiekko maalissa! Siitä tulee Kalajan niska. Tuolta toisesta aalloista loistavasti tilanteeseen ja täräyttää kiekon hokkiverkkoon. Hänninen hyökkäsalueelle lähtee laukomaan nää kiekko vammisen patioihin. Nää vaarista pomputtaa siihen maalin eteen, mutta puolustus siivoaa. Jeskanen pitää alueen, heittää maalin eteen. Kiekko päätyy Pellikalle, Hokila 3-2 paikkaa, Pellikka. Siihen Parviaiselle, Parviainen kääntää vielä maalin eteen, kiekko pyörii siellä ja kiekko liruu maaliin. Parviaisen syöttö kimppua puolustajien kautta, Risikon putkista sisään ja peli on tasan. Sitä Jokerin riemua ei pitkään kestä. Siellä ei kyllä tuo Jokereiden ylivoima hirveästi herättänyt tää pelkkoa. Katsotaan mitä nyt syntyy. Henrityksellä paikka ja kiekko on maalissa! Jos viimeksi tarvittiin toistakymmentä minuuttia ilman maaliakaan, niin nyt tarvittiin vain 7 sekuntia ennen kuin kiekko on hokkiverkossa ylivoimalla. Hänninen. Sitten maalin kulmalta löytyy Wolf aivan vapaana tuohon kiekkoon. Hakee levitystä, ei tule ihanaa. Ihan toiselle puolelle Henri Tiukselle. Kuitenkin viivaa sitten loistava paikka, mutta Hännisen yritys ei mene maaliin. Nämä uusi yritys Hänniseltä. Tamminen torjuu kiekko kulmaan. Forsblom heittää maalle. Siellä on Wolf ohjaamassa. Kiekko vielä Henri Tiukselle. Henri Tius. Aukaa lähtee haakana tuo kiekko maalille ja siinä on Henri Tiuksen illan toinen rysä. 2+1 jo Teemu Henri Tiuksella tähän iltaan. Seuraa tuon kiekon paluu kiekon itselleen ja niitto on siitä taululle 3-1 vierasjohdon. Ritius Jokiselle, Jokinen, Henriksson. Tästä Staladin liukuu tilanteeseen. Kiekko jää hänen luistimiin pyörimään. Pelaa sinne Henrikssonille. Henriksson Stalad, manitopan mies, pelaa viivaan. Mikkola. Henriksson Stalad palauttaa Henrikssonille. Henriksson lähtee laukumaan. Kiekko pyörähtää vielä Staladia kohti. Kannukki antaa kiekon valua. Tiputtaa sen lopulta viiva Henrikssonille. Henriksson Mikkola paikka ja kiekko maalissa! Niko Mikkola läväyttää vähän one-timeria ja takaläskisen soi. 2-3 taululle. Jokin hakee kiekkoa meille maalin eteen, ei tule perille, mutta sitten Nikulta hyvä katko, kun Kalajan niska haetaan läpiajoon. Stalard, siitä olisi maalipaikka, siitä on loistava paikka, mutta ei tule ihan Aaltoselle, eikä tule yli Suutalallekaan. Näin kiekko vieraiden haltuun, näin tulee Kalajan niska hyökkäsalueelle. Kalajan niska jättää siihen taakse, Lempäri laukoo ja kiekko maaliin! Terävä, yllättävä isku. Iskee kovaa kuin kovaa ja yllättäen kuin Stern uusi levy. Ja taulu 2-4, vierasjohto. Hänninen pitää rännin kiinni. Takiikon siihen viereen, Forslund. Hyvä kääntö maalin taakse, sieltä löytyy vielä omia. Lempäri. Siihen maalin eteen loistava toimitus ja kiekko pyörii vielä jostain siellä. Karvinen hakee runnoa kiekko sisään, ei mene. Forslund. Forslund saa kiekot itselleen, rauhoittaa viereen, Lempäri. Äsken maali hänelle, tuleeko tästä sitten seuraava heti perään. Lempäri toimittaa ja kiekko on maalissa. Levi Lempäri toimittaa kiekon maalille ja siellä se heilahtaa. Alakulmassa hei tuo kiskaisu ja taululla jo 2-5 johtolukemat. Seppälä lähtee laukomaan ja sivuverkko heilahtaa. Forslund.
Jeskaselle, Jeskanen kiekko pomppii ja siitä pääsi se hokki läpi ajoin, siitä on paikka, ei tu siellä läpi, Selän veiva, Rystynen ja kiekko maalin kattoon! Eetu Selänne karkaa läpi jossa veivaa komeasti ja nostaa kiekona maalin kattoon ja hokki kaventaa pelin jo 4-5. Keskeolue törmäillään, kiekko kuitenkin pysyy hokilla, Aaltonen levittää ja kiekkot maaliin! Myllyhonillan toinen maali ja tilanne on 3-5. Hokki herättelee itseään tähän kolmannen erän alkuun. Antti Myllyho, kauden viides maali, tosiasia tuosta, nähdään vielä keskialueella pientä törmäilyä siinä. Se liruu ja se ei jaksa pitkäksi, joten enää tästä. Nyt olisi 3 sekuntia aikaa, Selänne kiekossa. Selänne joutuu laukomaan itse ja siihen päättyy tämä ottelu. Ottelu päättyy 4-5 Jokereitten voittoon. Kyllä tässä näytti, että peli on aika selvää kauraa tuossa toisen erän loppupuolella, mutta kyllä tästä hokki sai vielä aikamoisen thrillerin aikaiseksi, mutta se ei riittänyt ihan. 4-5 Jokereiden voitto. Tänään tuloksena Kajaanissa.